pyörää kovaa vauhtia ja kovaa reenataan. Ei. No hyvä, tähän se tuntuu, että tää on tähdätty pari vuotta ja viime kauden sit pääs riippiin, niin tää on ihan pieni unelmien täyttymys, että tosi hyvä tää tuntuu. Arves meni ihan hyvin, ettei mikään näköistä. Pieni ristiriitoja oli meillä vähän siellä isompien kapujen kanssa, mutta ihan hyvin me tultiin toimeen loppujen lopuksi. Ihan hyvin se meni. No kyllähän tätä on odotettu nyt toi viimeiset 6 kuukautta. Et sieltä tuli vähän semmoista pientä treenitaukoakin oli, kun elinnäköisiä ongelmia oli siinä matkan varrella, mutta hyvä tää tuntuu. Tätä on odotettu ja kiva päästä taas remmiin messiin. No, se oli mielenkiintoista aikaa, että netti-tv-lähetyksiä katsottiin silloin tällöin Intis ja kiva oli katsoa, kun jengillä peli kulki, oli pitkä voittoputki ja näin. Ja vähän vaikeampaa silloin, kun tuli takkiin, mutta totta kai mieluummin sitä itse kentän ratkomassa peliä. Nyt kun toi Lipponen tulee mukaan kehiin, niin jos voitaan Peksi plus-miinus tilastossa, niin on erittäin tyytyväinen. Se on niinku kauden pääprioriteetti, mutta ei tässä muuten henkilökohtaisia tavoitteita, mutta päästä pelaamaan mahdollisimman paljon. No ei tässä mennään päivä kerrallaan, ettei tässä niinku pitkän tähtäimen suunnitelmia ei ole vielä laadin. Eiköhän se tule tässä ajan kanssa. No, salibändiä kaipasi aika paljon, kun ei päässyt reenaan ja kotiruokaa ja tyttöystävää tietysti. Ja ihan tämmöistä normaali meininkiä, että saa tehdä oman mielen mukaan asiat. Et siellä ei kaikki mennyt ihan putkeen ja siellä oltiin vähän pitempään, mutta hyvä näin, homma on ohi.